Joo, niin moikka vaan kaikille suomalaisille täällä ja sitten pelataan tekkit ja äsken huomasin, että kuvaus oli päällä ja mä oon täällä löytänyt kylän, missä oli blacksmith, jolta mä löysin vähän rautaa, kultaa, omenan ja timantin ja tän iron pikkaksen. Ja 4 rautaa mä löysin tuolta alhaalta vähän aikaa sitten. Mutta mulla oli 4 sitten. 4 plus 1 iron pikkaksen, sitten mä tuhlasin sen yhden iron pikkaksen, kun hakkasin tätä. Ja löysin 4 rautaa lisää, joten sitten mä ajattelin mennä mainaamaan ja sitten mä haluan tehdä tän nyt, eli 6 timanttia tarvitaan. Aika paljon, mutta meillä on nyt tarvitaan enää 5. Ja meillä on aika paljon jo. Sitten jatketaan vaan mainoamista. Alaspäin ja mulla ei tosiaankaan ole mitään puheenaihetta, niin mennään nyt vaan alaspäin. Otinkohan mä tossun turtsit. Ja jos joku osaa kertoa, että miksi tää spaksi ei toimi mulla on muuten tää ihan spaksiin, paitsi nää mitkään kivet eikä nää muuttu, niin voi toki kertoa. Ja meille tulee aika paljon erilaisia pelejä. Mä en nyt jaksa luetella, koska niitä on aika paljon nyt. Miten kaikkea me pelataan. Onks tää Tinaa? Oisko? Kyllä, Tinaa. Muistan Tekkitistä edes sen verran. Vähän dirttiä. Lisää dirttiä. Sitten vähän sen tuolta noin. Koolia vähän se. Koolia meillä on ihan todella paljon. Joten tätä me ei nyt tästä ainakaan vielä tarvita. Eli me voidaan jättää se tohon ja kaivaa sinne. Mikä toi oli? Näyttää täältä. Sitten mulla laitetaan noin. 1 plus. Oottakos mä? No. Sitten jatketaan. Oho! Mitäs tämä on? Uraania. Onko? Ei voi olla. En usko. Voiko olla uraania? Emeraldia, jes. Loistavaa. Noin. Oho, siellä oli Tina. Kyllä. Mä en siellä huomannut, että se Tina. Täältä ei vaan ole lisää. Ei oo. Nyt mennään. Tehdään näin. Noin. Sitten jatketaan. Me ruvetaan kohta olemaan niillä syvyyksillä, että timantti olisi aika otollinen. No nyt taas vähän lagittaa. Siihen tortsi. Ei viitti vielä syödä kyllä. No. Vähän. Oho, nyt ollaan jo vähän syvemmälläkin. Pitäisi. Tästä suunnilleen kaivaa tonne päin. Laitetaan taas tortsia vähän sen. Tästä jos ei nyt löydy timanttia, niin oho, täältä löytyy heti jotain. Tina on aika reilusti meillä tällä hetkellä. Ja mitäs tää? No tää on sitä lapislatsuria. Kuten normiminessäkin on. No mikä? Redstone, sitäkin me tarvitaan. Tai tullaan tarvitsemaan.
Mikä se on? Toi on vaan nikoliitteä. Kyllä. Mä en muista mihin tätä nikoliitteä tarvitsi. Johonkin sitä kai tarvittiin. Ei tulla. Mä muistan sen ainakin, että sitä ei tarvita vielä tässä vaiheessa ainakaan. Hyvä sinertti oli vaan semmonen. Jatketaan taas eteenpäin. Lisää redstoneja. En tiedä kyllä tarvitaanko me kuinka paljon tätä, mutta otetaan vaan. Mikä nyt on? Noin. Sitten laitetaan vaan taas vähän torchia siihen ja kultaa. Sillä mä en kyllä keksi mitään muuta käyttöä, kun tehdään varmaan niitä paippeja. Ja mä en kyllä tiedä vielä tästä hirveästi mitään, niin katsotaan mitä keksitään. Tosin tätä saphirea löytyy vaikka muille jakaa. Löytyy taas vähän dirttiä. Kuinka pitkälle se dirtti ulottuu? Kyllä se aika pitkälle menee. Tähän tortsi taas tässä vaiheessa. Ja no siinä se on. Tinaa. Kuinka paljon meillä on tilaa? Aika paljon löytynyt tinaa. Mä varmaan kuvaan tän kahdessa osassa, koska tää tulee olla aika pitkä tää mainousreissu. Nyt löytyy rautaakin. Se on hyvä homma se. Ja rautaa me tarvitaan. Mun mielestä tärkein tässä on varmaan... Mä itse pidän ihan sikan raudasta, mä en tiedä miksi. Totta kai timantit on tärkeitä, tai tärkeimpiä, mutta niin kuin tässä alkuvaiheessa täytyy olla aina rautaa, koska ilman rautaa sä et saa edes timanttia. Ja jätetään noin tuohon. Tullaan sitten vähän myöhemmin mainaan niitä. Lisää rautaa. Siihen se meidän rautapikki menikin. Käydään vielä hakee yksi rautapikki sitten. Oot ylhäältä. Jaksellas kivoksi. Siinä oli sellainen. Jossain näyttää olevan zombi. Noin. Sitten katsotaan, mennään tänne vähän polttelemaan. Tonne kultakin täytyy vielä polttaa. Katsotaan nyt. Messiä me tarvitaan nyt. Tehdään Sapphire Swordi. Vai Emerald Swordi. Me voidaan tehdä raudasta meille itsellemme pikki. Ja emeraldi vielä katsotaan mitä siitä voidaan tehdä. Emerald. Emerald blokkeja tehdä. Sahan sikle. Mitä tällaisia? Joo. Näitä pystyy korjata. Kovalen sedusti näillä. No. Otas nyt äkkiä. Pystyykö Iron Halbert. Iron Battleaxe. Iron Spear. Ukras. Kovalen sedusti.
Me voisi tehdä tollanen ihan hyvin. Ei me nyt. Nyt mennään alas sitten. Tarvitaan muuten vähän ruokaa, eikä... Onkohan meillä edes? Sitten ei auta muu kuin mennä lehmiä vähän jättämään. Me ei taida olla. Otetaan nyt nää tinat. Yksi mitä me tehdään niin on chestit. Yksi tupla chesti. No. Sitten chesti voitais laittaa vaikka tohon. Ei tohon. Tossa ei oo hyvä. Tänne puolelle. Tohon. Saatana, mitä sinä siellä ovella komistelet? Mitä? Sinä zombien jalat. Ok. Pelkät zombien jalat, hassua. Noin, nyt voitais tänne laittaa vähän näitä turhia. Mitä me ei tonne kyllä tarvita messiä. Nää laitetaan vielä palamaan. Sitten tinaa meillä on tuolla. Gravelian stikejä ei. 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 Nyt laitan nääkin vielä palamaan. Ottaa vähän aikaa, ettei koldi valmistuu. Oiks mä se omena vai söiks mä sen jo? Kai mä sitten söin jo. Mitäs mitä ulkoa katsoo? Mennään lehmiä. No siinä on skeletoni. Ja punainen creeperi. No laitetaan ihan varmuuden vuoksi se oikein. Ettei vaan käy mitään. No ja nyt laitetaan tää kulta vielä tonne. Noniin. Sit lähdetään. Alkaa tää kävelyreissu taas tonne alas. Sori, mä myös vähän porkkaa, eikä se ole haitannut. Tai toivottavasti ei ole haitannut paljon. Ei vitsi juosta, kun ei ole mitään ruokaa. Oho, mitäs siinä oli? Hyvä, että katoin kattoo. Tinoa heti löytyi. Täälläkin oli mun mielestä Tinoa. Kyllä. Tinoa, rautaa, rautaa, Tinoa, Tinoa, Tinoa. Oho. Mä tätä Tinoa nyt tänään paljon taas. Niin nyt tuotakaan. Ja sitten jatketaan. Matkaa. Redstonea. Taas Tinoa. En kyllä tuota noin paljon tarvitse, mutta kyllä kai me sit voidaan ottaa. Itse asiassa me voidaan tehdä täältä. Katsotaan mitä tarvitsee maseraattori. Siitä tarvii kuin flinttiä. Miten nää tehdään? Oho, akku on vielä tyhjää. Hetken takia jakko virpoon. Noin. Joo, eli mä en ole vielä löytänyt yhtään näitä robbereita. Vielä ainakaan. Sitten katsotaan yksi tällainen.
tätä tinaa tuntuu löytyvän, niin me voidaan tehdä tällainen. Tällainen. Empty cell. Lasia. Ja refined iron ja generaattori tehdään. Iron furnace. Oota miten? RE-bot machine blokki furnace. Machine blokkiin menee noin paljon refined ironia. No emme vielä tarvitse tinaa niin paljon, että meidän pitäisi ottaa toi. Me voidaan myöhemmin tulla sit mainailemaan, kun me tarvitaan jotain. No. Nyt ollaan tasan tarkkaan veden alla. Täältä löytäisi semmonen luola, sieltä löytyy todella usein timanttia. Vielä meidän tinaa. Zombijalat vieläkin naurattaa se äsken. Zombijalat hyökkäs. Zombijalat paukutteli ovella ja mä niin kiltisti avasin niille oven ja sitten jalat hyökkäsivät. No, tähän voitais lopettaa tää eka jakso. Tää on aika tylsä mainosjakso ja Tommi voi sanoa, että toista jaksostakin tulee tällainen, mutta ihan sama. Varmaan teen tekit maratonia, että kuvaan tähän heti toiseen siihen perään.